euroa johonkin tällaiseen. En tiedä yhtään, onko tää hyvää. Se on omena sitrasta energiaa juomassa. Panttia 20 senttiä. Ihan hieno pullo, mutta hirveen kallista. 2 euroa. Teillekin saa 1,50 €. 2 euroa. Ainakin huono hintalaatuisuhde. Vihreä korkki. Ja siinä lukee TH Olvin tekemä suomalaista. Viimeksi kyllä, se oli jäänyt vähän se TH-tölkki, mutta mä en tiedä mitä tästä nyt voi oikein sanoa. Ja on sinänsä hyvää hintalaatuisuus. Ja hyvä hintalaatuisuus. No niin, maistetaan. Avataan ensin. Kuuntelekaa. Aika outo ääni. Ei yhtään niinku tavallisen energiajuoman hajunen. Ota, ei vielä. Ihan hyvä tuoksu, miellyttävä. Omena sitrus. Tuo on ihan karkille. Ihan sellainen. Karkille tuoksu, joo. No, jollekin karkille. Nyt maistetaan. Älä naurata mua, muuten multa menee housut pilalle. Aika hyvää. Ihan hyvää. Maistuu ihan hyvälle. Maistuu niinku mehulta, mutta niinku, vähän niinku limsamehulta. Limsamehu. Ihan selvästi se omena maistuu siinä kyllä. Ja sitruna ei niin paljon. Mutta ihan hyvä silleen suomalaiseksi energiajuomaksi. Ihan hyvää. Ihan hyvää. Mutta aika pahaa. Mutta se on kyllä parempaa kuin hyvää. Tämäkin on erittäin makeaa. Mutta alkaa itkettää. Mä ajattelin antaa sille 3 euroa tässä, kun tää on jotenkin ihan hyvää. Pistetään kiinni. Sieltä tulee eurosopperit. Eurosopperimummat. Ja hyvä. Ja hyvä hintalaatuisuudet. Sanoin sen 3. Toi näyttää enemmän Ruotsin kuin Suomen lipulta. Ja hyvä. Omena kallista. Ainakin Suomessa tätä saa ihan halvalla. Tää on suomalainen energiajuoma. Ja tässä omenaa sitrusta maistetaan. Ajuisesti. Mä jotenkin banaanille. Hyvä banaanimaku. Makutesti. Joo. Banaani. Ihan selvä banaani. Etiketissä lukee ei sovellu banaaneille. Ja tossa on viivakoodi, siitä voitte skannata. Teillä on 5 sekkaa. 1, 5, no niin. Ja sitten vielä päiväys. 25.1.2012. Eli ei kannata ostaa pilaantuneita tuotteita, koska tämä on tosi TV-ohjelma. Loppuu tällä kerralta. Ensi kerralla vatteri. Tosi kallista. Heippa. Minkä arvo se on antaa? Ai niin joo! 0/5. Koska mä oon halunnut antaa leskin tyypille tästä enemmän rahaa. Ja koska tää maistuu banaanilta, eikä tässä lue niin. Banaani. Noniin.